Hello, welcome back. Mutta tämä on siis eka video, niin kuin, mitä mä sanoin meikkiä, koska tämä on myös esimerkki videosta, jos mulla on tylsää, niin mitä mä teen. Tämä on siis mun concealer. Mut joo, me voitais alkaa nyt tekemään sitä mun random meikkiä. Mä en tiedä mitä mä oon tekemässä, mutta mä en tiedä mitä mä oon tekemässä. Mulla on siis ledit. Oikeesti, mulla ei sillä pystyä. Vihreä talo. Mä yritän joskus tämän videon ennen keltaistakaan. Ottakaa hetki, mä tulen ihan punaisen vaikka. Noniin. Niin videon, jos mä ajattelen silleen, että se vaan mä vaan kerron sen nimeä ja sitten sit on penkki ja sitten pyörähtää ja sitten diididi. Mä yritän joskus semmosen. Mut mä katson kameraan on siis itteni aika paljon, koska mun pitää vähän niinku keskittyä. Et nyt voitais siis alkaa. Mä aloitan pienestä, mä oon pienimmästä skincareista. En mä itseasiassa ehkä, mut... Ottakaa nyt hetki. Mun piti hetki miettiä, että mitä mä teen tän, että... Joo, ees keukaa, mä lupaan 10 sekkaa. Mut nyt mä lupaan, että mä aloitan sen pariin. Sen pitää eka pistää tällaista mistiä, että on ihan sika hyvä tämmönen niinku... Unkaala. Mitä näkään? Semmonen Hydration Body Mist. Jostain Nordic. Mä pistän sitä ihan nopea. Tahan se on niin hyvällä. Tää on niinku luonnolla. Tämä takaa. Niin nyt aletaan vasta tekemään ne meikit. Ja mihin sä mä kadotin sen mun concealer? Täytin nopea sen concealeri, että asun tossa. I'm blind, everybody, diamond, everybody. Jos mä teen silleen, että mä teen esimerkiksi näin. Sit mä paussaan ja sit mulla on concealerit naamassa, että... Siis mä löytän mun beauty blender ja mulla on kuitenkin naamassa. Käytetään sitten tämmöstä vänuläppua, että... Kun sillä nyt on levitetty naamaan sitten. Mä oon jo oikeeta sitä poskiponaa, tai sitä, joka on semmoista niin, niin mä käytän nyt tää. Ei se näy. Kauhan hyvin. Niin just sen takia. Mulla ei ole meikkipeiliä. Pakko vaan katsoa kameran. Näin. Mascara. Sori, jos teidän pitää ottaa. Jos mä teen tää vaan nopea. Sitten... Poskipuna. Hei, poskipuna. Siis... Mitä mä äsken? Niin, mä käytän semmoista niinku blush. Semmoista, joka menee näin. Mut en semmoista niinku... Mä tykkään tehdä semmoista ihan normi. Tai no, en tiedä, onko se normi. Se, joka... Vaan vedetään silleen näin ja näin. Mä rakastan sitä tehdä näin, mutta mä käytän myös tässä sen tämmöstä the blush. Mä tykkään molemmissa tavoista ja mä käytän nyt molempia. Ne on kivoja. Ja tässä on full result. Ja mä pistin tämän muuttukaan näin. Se on kyllä hyvin silleen niinku, mä rakastan pitää muuttukaan näin. Se on kiva liit itäsi. Pitäkää kiva loppupäivä ja nukkukaa hyvin ja hei hei!